No niin, tervetuloa Lakuen Reviewsin pariin. Ensimmäinen jakso, ehkä myös viimeinen. Tänään aiheena on Lian Li PCQ38 alumiinikotelo, mini ITX kokoinen. Kuten kuvasta näkyy, niin erittäin nätti kotelo on kyseessä ja kohtuullisen kompakti. Mennään siihen vielä vähän myöhemmin lisää. Koko tällä kotelolla on tilavuuden puolesta noin 19 litraa, vähän vajaa 20. Verrokiksi Ncase M1 kotelossa on 13,5 litraa, mutta todellisuudessa mitat ei hirveästi eroa. Leveys 2 senttiä, korkeus noin 4 senttiä ja syvyys 3 senttiä. Otan tuohon verrokiksi kuvan toisesta arvostelusta, missä näkyy se ero. Ei ole hirveän iso. Kotelo menee SFX Poweri tai sitten ATX erillisellä kiinnikkeellä, mutta sitten se ATX Poweri rajoittaa vähän muiden osien sijoittelua, esimerkiksi näyttiksen kokoa ja kiintolevyjen määrää. Tällä SFX Powerilla menee 315 milliä pitkä, 145 milliä leveä näyttis. Toki myös Poweri Connector pitää ottaa huomioon, että ei ota ikkunaa kiinni. Prossujäähyksi menee 140 milliä korkea, tai sitten tuohon kattoon saa 240 millisen, noin 30 milliä paksun radin ja 25 milliä paksut normaalit tuulettimet. Kiintolevyä menee virallisesti 3 kappaletta, 2 puolikkaita, eli SSDtä, ja sitten yksi 3,5-tuumainen kiintolevy. Pienempi vastaavan kokoonpanon, eli yhtä pitkän näyttikseen ja 240 millisen radin sisään mahduttavia koteloita tuli mieleen Ncase M1, sitten se uusi ruotsalainen Ghost S1, jolla oli Kickstarter ja ensimmäiset kotelot toimitetaan vasta kohta puoliin. Sitten Stricomin julkistama DA2 ja ehkä Dan C4, jos se joskus tulee vielä ulos. Mutta näistä kaikista koteloista pitää ottaa huomioon, että ne on kalliimpia ja huonommin saatavia. Tämä Lian Li-kotelo maksoi 138,90 Jimsillä ja oli suoraan tukkurilta saatavissa. Laadun puolesta tämä alumiini on, kuten Lian Li alumiinikotelo aina, todella hyvin rakennettu ja viimeisen päälle viimeistelty. Paneelit lähtee irti vetämällä. Niissä on tällaiset pienet tapit, jotka painuu kiinni sitten paikalleen. Kaikki paneelit toimii samalla tavalla, tai ainakin sivupaneelit ja kattopaneeli. Otin nyt tuohon viereen verrokiksi mun edellisen kotelon, eli Fractal Design Define Mini C TG, joka on siis micro ATX kokoinen kotelo, mutta siitä kuitenkin saa jotain osviittaa tämän Lian Lin koosta. Toi Define Mini C ei ole mikään kovin iso, joku 30 litrainen vähän päälle. Eli ATX-kotelon verrattuna sitten taas toi Lian Li on hyvinkin paljon pienempi. Joo, sen enempää en tässä vaiheessa enää sano, vaan ruvetaan kasailemaan ja sitten kun on kaikki paketissa, niin sanon vielä loppusanat ja jos tulee jotain mietteitä muita.
No niin, siinä olikin pieni survominen sitten, mutta kaikki näyttäisi olevan nyt paikoillaan. Tuossa radiasennuksessa en huomioinut, että olisi varmaan ollut helpompi ottaa tämä shroudi pois. Se lähtee luultavasti irti, kun se on ruuveilla. Nyt mä sain nämä tuulettimet vaan 2 ruuvilla per tuuletin kiinni, kun tämä radio oli niin perkeleenmoinen homma änkeä tonne paikalle, eikä sitä sitten saanut liikutettua yhtään. Toinen näyttis on just sopiva. Jos yhtään yli 2 slotin paksuinen näyttis, niin noita tuulettimia ei mahdu tonne alle. Ja nääkin on NCE kuin Kryorikin 13 milliä paksut 140 milliset tuulettimet. Ja saa nähdä, pitäisi olla ihan ok pyöriminen noilla, mutta pitää vielä varmistaa ennen kuin liskee käyntiin. Toi kovalevyn 100 virtaliitin on ihan kiinni näyttiksessä, eli senkään osalta ei ole yhtään liikkumavaraa. Yhden SSDn laitoin tänne taakse kiinni ihan tuollaisella kaksipuolisella taulutarralla. Johtojen hallintaa ei ole hirveästi mitään sellaisia paikkoja, mihin saisi nippusiteitä kiinni, että mä vaan tungin näitä johtoja, mihin sai, ja laitoin nippusiteille niitä toisiinsa järkevästi. Mutta siinäkin on niinku järjestys aika tärkeä, että missä ne laittaa. Esimerkiksi tämä 24-pinninen ATX niin oli aika naftin pituinen, että jos olisi ollut yhtään lyhyempi, ei olisi mennyt kiinni. Voi vittu. Joo, okei, nyt mulla on ongelma, eli täällä tää etumainen tuuletin ottaa johonkin kiinni, ei pääse pyörimään, ja näyttiksen tuulettimista mä en kanssa tiedä. Eli mun pitää joko koittaa kammeta sitä näyttistä pari milliä ylöspäin, tai sitten ottaa sieltä ne kumipiitit pois, jos sillä saisi tuuletinta vielä puoli milliä alemmaksi. Sitten se voisi riittää. No niin, mä ratkaisin nyt ongelman ainakin toivottavasti laittamalla näitä Kryorikin tuulettimen tämmöisiä kumieristeitä tonne tuulettimen ja näyttiksen väliin kampesin pari. Niin luulisin, että nyt siinä pitäisi olla sen verran välissä tilaa, että pystyy sekä näyttiksen että nuo kotelon tuulettimet pyörimään vapaasti. No niin, eli nyt mä sain ne tuulettimet erotettua näyttiksestä sen verran, että se ei enää rotise sitä vastaan. Laitoin tänne taakse kanssa yhden sellaisen tuulettimen kumieristeen, niin sillä pysyy. Nyt ei oikeastaan tässä muuta ole kuin enää siivota ruijut pois ja laittaa paneelit paikalleen. Tässä takapaneelissakin on tällainen tuuletusaukko, mutta en tiedä sitten miten paljon se oikeasti tuulettaa. Kiitos katsomisesta, jos jaksoit tänne asti, ja palataan myöhemmin samoissa merkeissä.